Se olisi täällä Räpin SM Sämsä Jolle haastattelus. Millä mieliin jopa lähtenyt kisaamaan? No siis Jolle nimellä ja se nimi tulee niinku siitä, että Ahti heitti sen itseasiassa, että sun nimi olisi olla Jolle. Siitä se vaan niinku tuli ja sen jälkeen ollaan käytetty nimeä Jolle. Kyllä. Kauan sä oot räppäily kautta freestylan? No räppäily ylipäätään niin alle 2 vuotta menee silleen, että on niinku ennen sitä en just edes kuunnellu mitään räppiä tai mitään sellaista. Että 2 vuotta niinku räpännyt. Kyllä. Samalla on alkanut vain freestyle siinä samassa sivussa. Joo, siis freestyleista on kaikki on lähtenyt silleen, että Aadin kanssa räpätin paljon. Se oli siinä, tuli pikkuinen viive. Sä pudotit viime vuonna Kristelin. Toiko legendan tiputtaminen lisää itseluottamusta? No ei se tiputtaminen, vaan se niinku räppäämisen ja treenaamisen kautta tulee enemmän se itsevarmuus ja niinku itseluottamus. Niin, no ei se silleen vaikuttanut muuhun mitenkään. Kyllä. Lentääkö jäpältä freestyle? Kyllä mun lentää. Anna mennä. Heitä joku aihe. Tänään on aihe kuule, SKR. SKR, tasvo räppää ja todellakin jolle jäpä ottaa päähän. Joku kirjoitettu liiga ja todellakin jolle aina vittu visko liikaa. Siinä on joku MC Kajo. Joo, joku SKR. Taas on täällä vittu räppin SMS. Todellakin jolle pystyy räppit lataa ja nyt on SKR SM-itten väliajalla. Väliajalla pitää käydä tsekkaa ja todellakin jolle täällä vaikka vittu se servaa josta vittu SKR. Todellakin. Taas jo blästää joo.